Se on herpestä pöytään ja leffa arviota pöytään. Box. Tämän kertainen elokuva on The Hatchet. Kirveellä olisi töitä ja saunan takana olisi vielä tilaa. Elokuva on tällainen keskinkertainen kauhukomedia, jos voisi siksikään edes sitä tulkita. Mutta jonkinmoinen kauhuelokuva vuodelta 2006. Ja julkaistu vuonna 2007. Budjetti elokuvalla on ollut 1,5 miljoonaa US dollaria, mutta tuloja leffa ei ole oikein tehnyt. No, mitäs tässä oikein tapahtuu? No, abouttia rallaa tälleen. Kaverukset ja muut turistit ovat tulleet viettämään hauskaa New Orleansiin. Siellä biletetään ja siellä näkyy paljon tissejä. Niistä osioista en ole jaksanut ottaa edes videoklippiäkään. Ja sitten päättääkin tämä päähenkilö lähteä kaveruksensa kanssa tällaiselle kummitus. Reissulle tuonne suorämeikköön. Lusiannan suorämeikköön lähtevät sitten katsomaan kummitussettiä. Ja siellä sitten Victor Crowley, tämä elokuvan pahis, tulee sitten tappamaan porukkaa. Ja eihän se taidakaan olla ihan mikään pelkkä kummitus, vai onko? No, ainakin luuta ja nahkaa se on ja erittäin tappava. Robert Englund nähdään elokuvan alussa, kun ne ovat lähteneet kielletylle alueelle alligaattoreja vai mitä krokotiileja metsästämään, ja siinähän se kuolee, tätä tipahtaa veteen ja poikansa kuolee sitten Victorin käsissä. Siinä sitten lentää suolta ja verta ja todellakin näyttää niin kuin ihan kuin sitä jostain ämpäristä sitä verta heitettäisiin ja muuta skeidaa siihen puuluun. What the fuck? Niin kuin gore ja splatter-meininki on jees, mutta miksei sitä näytetä oikeesti? Semmonen miksi puuta vasten kuvataan? Ah! No, sitten tätä pääpahista Victor Crowleya. Tällaista rumaa ukkelia näyttelee Jason-elokuvistakin tuttu tämä Kane Hodder. Ja täytyy sanoa, että näistä Friday 13 ja Jason hässäköistä on hieman lainattu tähän elokuvaan sille ihan sopivasti. Tykkään kyllä. Look at me in the... Look at me in the...
jotenkin silleen, kun alkuun lähtee ihan mukavasti käyntiin, niin sitten on pitkä aika sellaista tyhmää näiden hahmojen tämmöistä mukamas hauskaa meininkiä, tämmöistä teinihäröilyä, välillä on tosi köppöstä näyttelyä. Sitten kun taas Victor Crowley astuu esiin, niin sitten taas alkaa ihan viihdyttää ja tykkää näistä gore-efekteistä ja splatter-tyylistä. Jees, tämmöistä 80-luvun meininkiä vähän näkyy, mutta ei tämä nyt niinku silleen mitään, ei tämä pistä niinku sukkia pyörimään jaloissa, että tässä nyt jotain uutta on. Mutta tämä, niinku jos tykkää tämmöisestä slasher-elokuvasta, niin on tämä ihan viihdyttävä. Elokuvan on ohjannut Adam Green, jos se jotakin kiinnostaa. Antaisin elokuvalle arvosanaksi 3.5. Ei tämä nyt mikään huono ole, mutta ei tämä mikään huippu on. Tässä on ihan tosiaan viihdyttäviä hetkiä ja tosiaan tästä oikeastaan tästä Victor Crowleysta saa paljon pisteitä. Siinä on ihan hyvä taustatarina, että sitä kiusataan ja sitten tai niin kuin siinä on isä, joka yrittää kasvattaa tätä Victoria niin kuin vähän pimeydessä tuolla erakkona, että muuten ei pääse sitä kiusaa. Ja sitten eräänä iltana pojat tuleekin kiusaamaan ja heittelee ilotulitteita, että koko mökki syttyy palaan ja isä tulee pelastamaan Victoria ja hitsi vieköön. Hän lyö vahingossa kirveellä oven läpi sitten Victoria ja Victor kuolee. Aika traagista. Ja sitten Victor jää siihen yöhön jotenkin elämään ja sitten se rupeaa tappamaan porukkaa. Hieman tällainen Jason-tyylinen juonihan tässä on. Ja elokuvahan on saanut jatko-osia. Ja elokuvan loppu on mielenkiintoinen. Vähän niin kuin ensin on semmoinen onnellinen vaikutelma ja sitten tämä päähenkilön tämä
muija, johon on tutustunut, niin tipahtaakin veneestä. Ja sitten Victor onkin siellä veneessä ja siinä onkin sitten verinen kaveri vieressä, eli tämä päähenkilö. Kauheata huutoa kuuluu ja ei käynytkään ehkä niin onnellinen loppu. Ja tosiaan tätä päähenkilöä, eli Benniä, näyttelee Joel David Moore. En ole kyllä nähnyt vissiin mitään muuta elokuvaa, missä hän olisi näytellyt. Mutta pistähän peukku, jos tykkäsit arviosta, kommentoi, jos olet nähnyt elokuvan. See you later, alligator. Minä lähden muualle täältä räme-alueelta. Morjes!